Okei, ja nyt me haluttaisiin tähän vähän väriä. Ja me voitais aika monesti sitä tehdä, siihen on semmoset omat työkalut, omat softat. Mutta me voitais tehdä sen fotarilla, silleen perinteiseen tapaan. Maalaten, käsin maalaten. Eli nyt jos mä teen ihan uuden laatikon. Niin kaikilla näillä objekteilla on UV:t. Toimii silleen. Kun painan tästä ylhäältä, sitten on tää modeling. Voin mennä UV-editoriin. Joka avaa mulle uuden ikkunan, joka näyttää tältä. UV-editor. Tää on tämmönen 2D-muoto, jossa on sattumaisin juuri sama määrä faceja kuin meillä on tässä. Kun mennään face-moodiin ja painetaan tästä, tai siis vaan hovertaan tähän, niin me nähdään. Se näyttää meille, että tämä on tuo kohta. Tämä on tuo kohta, ja tämä on tuo kohta. Eli, ja me voidaan liikuttaa näitä täällä. Eli jos me nyt right-klikkaan täällä, niin voin vaikka painaa UV ja liikuttaa tätä. Mutta se ongelmahan on se, että tämä on nyt eri muotoinen. Nyt kun minä olen liikuttanut tätä, niin tämä on nyt eri muotoinen kuin tämä. Niin jos mä piirrän tähän suoran viivan, niin se ei ole tässä enää suora, koska se on eri muotoinen. Eli tämähän on helppo saada saman muotoiseksi, tähän nyt antaa meille automaattisesti tähän kubeen. Mutta sitten kun meillä on tämä monimutkaisempi objekteja, niin sitten meidän pitäisi niinku tehdä vähän monimutkaisempaa. Mutta miten tämä siis toimii, on se, että nyt mä en tehnyt tälle vielä mitään, tämä on se perus UV, mutta täälläkin voi toimia. Me mennään image, me painetaan UV snapshot. Sitten tulee tämmöinen ikkuna. Eli tänne sitten päätetään, minne se menee. Tuosta napista. Image format voisi olla JPG, sillä ei meillä mitään merkitystä, koska me ei tehdä tällä objektilla mitään. Tuosta voidaan vaihtaa resoluutio. Siellä mulla ei ole just nyt, antaa olla. Ja UV-tailei, ne on varmaan nämä tailet täällä. Kun päätetään apply close, niin se ei vaan tuonne JPGn tuonne limelle. Ja meillä pitää valita se meidän objekti. Aina tulee joku errorin, tää lukee, mitä te olette tehnyt väärin yleensä. Eli valittiin se ipan tänne apply and close. Eli te teette siitä PNG, ettekä JPGtä. Okei, sitten menette fotariin ja painatte open. Ja sitten kun se on PNG, niin se huomaatte, että tässä näkyy hyvin vähän, mutta tässä on ehkä, ette enää varmaan. Mutta kun jos me tehtäisiin nyt vaikka tähän uusi layeri tänne alle, fillattaisiin se, osaanko me käyttää fotaria, niin me nähtäisiin, että tuolla on tuommoista. Eli jos me nyt haluttaisiin vaikka punainen laatikko, tehdään sininen. Vai vaikuttaako se mitenkään? En tiedä, mutta siihen me ei maalata, vaan maalataan tähän alempaan layeriin. Ja sitten me voidaan vaikka maalata tähän pallo. Pallo ja tämän voidaan maalata 4. Tähän 3. Tähän X. Ja tänne, mikä tää onkaan. Tommonen, muuta pallo. Tänne tulee pallo ja X. Eli nyt jokaisessa faces pitäisi olla oma tommonen. Onko viimeksi käyttänyt? Okei, no mut nytte. Kun me seivataan tää, niin voidaan piilottaa tää nää. Näitä me ei tarvita. Sitten voidaan exporttaa. Voin vaan quick export as PNG, ihan sama mulle. Sitten kun mennään takaisin Maijaan, niin nyt me voimme laittaa tähän sen, mutta eli tässä on nyt tämä on objekti, jossa on kyllä tällä hetkellä materiaali. Kun mennään attribute-editoriin, niin me näemme, mitä tässä on. Tämä materiaali on, tässä on eri täbejä. Materiaali on siis Lambert 1. Ja täällä voisi teoriassa vaihtaa tätä väriä esim. Nyt mä anduan tän. Tämä on se default-materiaali. Kaikki objektit, millä te minkä te teette tänne, niin on tämä Lambert 1. Niin on ehkä parempi, ettei siihen kosketa. Annetaan sen olla noin. Tehdään uusi materiaali. Uusi materiaali tehdään niin, että painetaan right-clickia pohjassa meidän objektiin. Ja sitten täällä on Assign new material. Mutta yleensä mä tiedän, että mun favorite materiaali on jo. Nämä on ne default favorite materiaalit. Mä en laittanut tähän mitään uusia. Mä voitan standard surface. Ja nyt siitä tuli tän värinen.
Ja tämä, joka määrittää hänen värinsä, niin tähän meidän pitäisi nyt kytkeä se tuo kuva, joka me äsken tehtiin fotarissa. Ja se kytketään sillä, että me painetaan tätä. Sitten tulee tämmöinen ikkuna. Ja sitten, mitä me halutaan laittaa siihen? File, todellakin. Sitten me painetaan file, se muuttuu ihan mustaksi, koska meillä ei ole filea siinä vielä. Painetaan tätä. Ja me valitsemme, sitten tulee taas semmoinen ikkuna, josta te valitsitte teidän filein teidän tietokoneelta. Ja nyt voimme huomata, kuinka häneen tuli kaikki nämä, mitä me olemme tässä, mitä me maalasimme häneen. Jos me oltaisiin tehdä vaikka noppa, niin me voitaisiin tehdä sen jotenkin näin, eikö niin? Okei, eli nyt te huomaatte se ongelma. Mä haluaisin nähdä, miltä tämä oikeasti näyttää, se mitä maalasin. Eli tämä ei olekaan siis hyvä materiaali meille. Mutta tästähän me voimme valitsa eri materiaalin. Kun me olemme klikanneet kubea tämän, täältä olisi löytyä jotain, mitä minä haluan. AI flat. Tehdäänkin niin, että... mennään milloin mitä tämän kautta. Assign new material. Sitten näette tämän. Tähän, mä tiedän, että mä haluan se AI flatin, tai flat. Ei oo, AI. Okei, okay, setti tuot favoriteista, salee tota. Kirjoitan flat. Vain AI flat. Nyt se on flat. Sitten mä valitsen tästä sen kuvan taas. Faili. Sitten mä etin sen, boom, onko se parempi? On se vähän parempi. Silleen. No niin, mutta entäs kun meillä on vähän monimutkaisempi objekti kuin pelkkä laatikko? Eihän se sitten ole niin helppoa. Nyt kun me valitaan tämä, mennään UV-editoriin, niin me näemme, että se on silti siinä laatikon muodossa, mutta... Se on aika paljon päällekkäin näitä todennäköisesti. Tää ja nää on tässä ja näin poispäin. Eli meidän pitäisi saada nää niinku johonkin eri muotoon, koska eihän tää ole enää nyt oikein. Nää on niinku, näitä faceja, ne on niinku tässä, ne on samassa pikselissä. Nää kaikki faceit. Eli se ei tulisi toimimaan. Eli tässä on nyt eri tapoja lähteä tätä hommaa hoitamaan. Okei. Eli mulla on tämmönen UV-tulkki täällä oikealla. Ja mä huomasin, että jos mä suljen tämän tabin ja painan UV-editor, niin se avaa sen uudestaan. Eli teillä on se siellä. Toinen vaihtoehto on mennä tästä workspacesta Maya Classic. Niin tota UV-editing, niin sit se muuttaa kaiken tän näköiseksi. Tämä on yksi vaihtoehto. Mä käytän tätä normitapaa. Mä osaan itse käyttää näitä. Okei, varsinkin koska mulla on yleensä useampi ruutu. Mutta, eli me halutaan nyt joku alkuasetelma. Me voidaan ottaa tämä koko objekti. Koko objekti. Ja painaa create, eli nyt tehdään uudet UV:t, ja voidaan painaa automatikki katsoa, mitä se antaa meille. Eli tää on oikeastaan aika hyvä lähtökohta, te näette, että tää teki nää tälleen. Nyt meillä on tämmöiset pitkät kohdat täällä. Mitäs nää on? Nämä on nämä. Näillä ei ole mulle niin merkitystä. Tämä on toi takaosa. Okei. Me nähdään, että tämä on niinku ihan ok ehkä. Tämä voi olla ihan ok jopa.
Eli nyt kun me tehdään näin, me voidaan vielä valita kaikki. Painaa layout, niin se laittaa meille kaikki tolleen vähän hienommin. Eli se on täällä arrange and layout. Ja sitten kun me painetaan layout, me voidaan shift pohjassa painaa layout. Niin tulee asetuksia. Ja kun nythän ne osuu tähän niinku ihan tähän reunaan, se on vähän ärsyttävää. Me voidaan antaa niille paddingia tästä. Nämä on pikseleitä, eli vaikka 5 pikseliä ja 5 pikseliä. Ja nyt kun meillä on vieläkin kaikki valittuna, ja painetaan apply, nyt se antaa meille vähän tilaa tänne. Ja ne ei ole myöskään kiinni toisissaan. Okei. Nyt selvitään vähän, että mitä nämä on nämä jutut. Voidaan painaa nelosta, niin me nähdään. Näitä edes näy tuossa pelissä, niin ehkä me ei rupeta säätämään näiden kanssa. Mutta näitä voi myös siirrellä täällä, jos haluaisi niinku... Esimerkiksi mä haluaisin vaikka kääntää tän. Voin myös painaa J:tä pohjassa, kun mä käännän sen. Vaikka näin päin. Sitten laittaa nämä yhdessä vaikka tänne toistensa kanssa. Ja tää ehkä vähän kauemmas tosta. Ehkä... No ehkä meitä nää. Tai siis se auttaa tietysti, jos mä tiedän kumpi on ylempi ja alempi esim. Tää on nyt se alempi. Tää osoittaa ylös, niin se on ylempi. Okei, no nyt ne on kaikki siellä. Tää on ihan tarpeeksi hyvä mulle nyt. Ehkä ei vielä. Siirretään ne kaikkea nyt tonne. Eli mä vaan tuplaklikkaan shift-pohjassa eri juttuja. Vähän järjestelmä. Niitä ei kande skeilassa ole. Koska nyt kun me ollaan tehty tää tälleen, niin ne on kaikki tavallaan oikeassa mittasuhteessa toisiinsa. Tää on ehkä ihan hyvä näin toistaiseksi. Okei, tää on ehkä ihan tarpeeksi hyvä meille nyt tähän hetkeen. Eli mennään sitten, valitaan meidän objektimme. Mennään image, UV snapshot. Esimerkiksi voi tulla vaikka... Mikä tää on? Hatchet. PNG, apply and close. Fotari, file, open. Nyt se on taas ihan valkoinen alussa. Painaa plussaa, tulee uusi leite. Osaatte käyttää fotari varmaan paremmin kuin mä. Sitten... Sille voi antaa jonkun alkuperäisen fillivärin. Eiks niin? Sitten me nähdään mitä me tehdään. Ja sitten me voidaan alkaa maalaamaan siihen. Tää on mulle ihan sopiva. Painan plussaa. Eli... Tähän voitte myös tietysti tuoda kuvan, jos te haluaisitte. Okei, no sitten mä maalaan tän. Mulla on joku referenssi, mä maalaan tän.
Olisikohan tässä vähän tätä. Ja nyt mä en muista mikä näistä on se. Oikea kohta, niin voin aina mennä takas Maijaa. Sitten voin vaikka klikkaa tästä ja katsoa, että ne on nää kaksi. Värittää ne tolla. Toi. Tää iso brussi, värittää nää tällä. Mitä kohtia nää on, en muista, mutta todennäköisesti tätä. Tää oli kiva väri, otetaan tätä lisää. Tää on kaikki tuolla. Okei, sit jep. Sit voidaan pilttaa tää. Täältä meidän juttu näyttää nyt. Mennään, exportataan se. Ja sitten muistettiin, että tarvitaan siis right-clickataan uusi materiaali. Sitten vaikka tämä I-flat, kerrotaan tähän search I-flat. Jos teillä on favorite valittu tai joku muu, niin se ei välttämättä löydy, niin klikkaatte pois. Ja sitten valitsette I-flat. Nyt meillä on tässä historia, te näette tästä. Se voi della, edit, delete by type, history. Sitten mennään takaisin attribute-territoriin, se on tämä. I-flat, color, file, image name, editte sen. Ja voilà. Ja nyt te ootte silleen, että hei. Tää nyt ollut ihan, niin kuin, tää voisi olla jotenkin terävempi esim. Tämä. Niin kuin meidän tässä kuvassa todennäköisesti on. Ja tietysti tähän voi aina maalla hienommin. Niin mehän voidaan vaikka mennä heti takas tänne. Oikeastaan, jos me tehdään niin, että me painetaan File, Save As. Tehdäänkin niin, että painetaan File, Save As, sitten saivetaan se PSD:nä. Sitten kysytään tähän Export, vaikka ihan sama. Texture. OK. Ja Maija todennäköisesti suostuu PNG:n ottamaan vastaan. Voidaan painaa. Eli jos te haluatte vaihtaa sitä kuvaan, te painatte sen aksen, etitte sieltä sen I-flatin, te painatte tätä, niin se vie sitten, missä se kuva on, tänne. Ja sitten voitte mennä etsiä sen PSD-failin ja sama juttu toimii ihan samalla lailla. Nyt se on PSD-faili, voidaan mennä takaisin tänne. Ja tehdä tosta terävempi tosta. Nyt, koska mä oon tyhmänä tehnyt kaiken samalle layerille, niin mun elämä on vaikeampaa kuin mahdollisesti teidän. Ja sit kun painetaan save, niin sen pitäisi tänne päivittyä. Reload. Noin. Tästä voi panna reload, niin se päivittyy. Ja nyt se on vähän hienompi. Eli me voidaan niinku tolleen mennä edes takaisin. Jonkinlainen kirves meillä on nytten. Hienomman voi aina tehdä, jos haluaa. Miten tän saa nyt unit? Eli, ekaksi tellataan historia. Varmuuden vuoksi vielä uudestaan. Historia on deletattu. Tehdään, laitetaan tuo alemmas. Laitetaan niin, että tämä pivotti on tuossa keskellä tätä maata. Eli, modeling toolkit, edit pivot. Ja sitten X pohjassa. Tai siis voitte painaa tästä. Ja sitten voitte vain trackas. Eli myös X-pohjassa toimii. Laitatte hiiren tuohon keskelle. Painatte kuuta, se on tehty.
Tulee piilottaa, tässä on meidän akse. Me valitaan tämä akse, painetaan File, painetaan Export Selection. Eli teidän pitää tsekkaa, että toi File Type on OBJ, Export. Ja sitten voit laittaa vaan nimen ja painaa Export. Nyt mennään fotariin, painatte File, Export. Nyt te voitte tehdä vaikka tän ihan sama mulle. Ja sitten tämän nimi on se Hatchet Texture, Save. Sitten avaatte Unityn. Okei, sitten tätä Unity toivottavasti avautui teille. Niin te menette Import New Asset, tai sitten voitte vaan draggaa sen tänne. Ja sitten valitsette sen OBJ, minkä te teitte. Niin se ilmestyy sinne. Sen voi draggaa tänne. Siinä ei ole nyt värejä, koska se I-flat oli vaan maijassa. Me ei pystytä tuoda sitä tänne. Nyt jos me halutaan, siinä on ne UV:t silti. Eli jos me nyt siis voidaan laittaa uusi materiaali. Materiaali, uusi. Akse material. Välillä se on hatchet, välillä se on akse. Aika perus. Sitten me painetaan tätä albedon tätä varmaan. Valitaan toi. Laitetaan materiaali tähän. Laitetaan toi valkoiseksi taas. Ja nyt meillä on tuo akse täällä pelissä. Ja kuten huomaamme, se näyttää vieläkin vähän hassulta tuolla. Mut siis ihan ok. Eli ehkä tuota reikää ei kannata. Oikeesti. Ja tässä me opittiin kaiken näköistä toivottavasti ja meillä on nyt tämmöinen objekti. Nythän te voitte vieläkin tätä tekstuuria muuttaa. Laittaa tänne vaan uuden kuvan aina. Voisitte esim. Tehdä tuohon nyt. Katsotaan tätä kuvaa, niin toihan tässä on vähän tällaista röpelöä. Eli tosta tekstuurista tulee niin hieno kuin te haluatte, että siitä tulee.